Katso tätä Jassu. Katso tätä kriippejä. Vittu kai tipu jalan kuoli. Katso nyt luurankoja. Joo. Ammuis. Ei mulla ei povia, mä voin heittää näitä kiveä. Nyt nuo on tommosia... Sä saa Juuso oot. No niin. No on pyrkele. Mikä tuo sun skinny ja joku pikkutin? No en minä tiedä, jes pyrkelee sikaa. No mene tänne puuhun. Ai! Semmonen... OP! Ei! Pelastakaa 100 mies Brian. No elää tuo sitä tänne! Oh. Mä tein semmonen. Kuole Juuso. pyrkele. Mä tuun tänne! Oi vittu mä kuolen! Tätä äkkiä puut. Jupea ammuta. Mä No faikkaan jep, Reaperin vittu kanssa. tulitetaan oikein. Oi, ei tuli puu. Joksai. Vittu homo on mennyt vittuun. Mä selvisin, mä oon puussa. Ei! Se tippuu. Älä tuu tänne. Every man for himself. Jassu. Mä saan sun Teleporttaa minut, Jassu. Kato ylöspäin. Oota. Mun stufaat, mä haluan. Ai! Tota ylös. Äkkiä teleporttaa mut. Tätä vittu. Ammuk Teleporttaa mut. Ai mulla on mitään kiviä. Ei mulla oo mitään. Käsi. Hyviä vaan. Älkää! Vittu skeleton tosiaan. Tuliporttaa minut. Juu, sä tee jotain. Auta mut Alkaa. Mä kuolin, lasermies ampuu mua pyssykä. Juuso, jos sä nyt Ai, kuulet. Teleporttaa Mä mut koitin- nyt sinne Juuson tykö. Äkkiä nyt kun on 3 HP. Tuo 2 HP. Äkkiä, nyt teleporttaa mut. Mut. 3 HP taas. Äkkiä kiire. Oota. Kypen käyrität sun vieressä. Äkkiä nyt. Se puuhun. Pyrkele. No niin, kun mä kuolen. Ole Apua. hyvä. Oh, I'm here. Mä bukaan. Missä? Voi vittu mä Mä oon Mä kuolin veteen! Ei! Takaisin uimaan! Mä bukaan. Mä näen mun itemit! Mun itemit! Mä en lähde ilman niitä. Mä sain mun teemit. Mä kuulen saman tien. Mä en Mä juoksee sinne, kun se aurinko ei paista. Siellä ne... mun itemit! Se Mä sinne survo. veden pohja, mulla on Vai. kyllä HP:tä mennyt. Jes. Mä Mä pääsin. elän. Mä elän vielä. Yksi kupla! Oh, mä elän. Takaisin. Mä elän kans. Vittu yö, tää käy hasardiksi. Miksei Varsinkin kun on... yö lopuu jo? Paska juttu. Niin, teleport. Outo. Creepereitä joka puolella. Tossa ollaan vähän niinku Mikki Kiipelissä nyt. Mä haluan mun itemin. No joo, vittu. Mä käyn hukun. 4 sitä. Mä hukun. Mene vedenpin. Teidän teet itekin. Voi vittu kyrpäperse. Voi vittu mä joudun taas tulitukseen arrampu. Kuinka pitkä tää yö on? Mä oon täällä vedessä kuinka kauan. Niin. Juu, se oota, mä teleporttaat ihan just. Mä hukun. No nää 4,5 HP. 3,5. 2. 1. 0. Mä hukun kohta uudestaan. Oota. Mä pelastan. Mä sain tapettua tuon arkkerin viimein. Mä pääsin justiin pintaan. Uunin. Ui. Mun rakas Niin kun mä uuni. pääsen jonnekin turvaan, niin... Mitä täälläkö on Jupen maja? Mulla tuli tätä! Se on neulatyyni. Kuuluu lotinaa vaan. Kuolenko? Näin sit. Vaan. Nojaa heti. Aamu tulee. Pelastu. Ei enää ikinä. Kolme kohde. Muka Juuso. Mä Muka Juuso. Every man for Niitä on himself. monta. Seuraa. Every man for himself. Seuraa. Me mennään eri suuntiin. Ei taas, me ei saada Se lähtee. No varmaan sä olet meidän perään. Tai Juuso. Se ottaa mua. Hyvä se ottaa Juuso, se oli ihan Ei, pieni saari, kattokaa.
Mitä mundo ääni? Kattokaa, aurinko nousee. Me ollaan pelastunut. Tässä lanse. Se tuonne, pistä se tuonne. Pistä! Älkää mua lyökö. Vittu ei... Kannibalismi. Vittu, I'm fabulous lyö I'm fabulous lyö kultaharkolla, vittuhan mä... Oho! Juusati. Pysyis. Jää sinne. Okei. Ai. Mitä nyt? Legin kuoli. Juusa, mikä tää? Sä tuleeko tänne taloon? Joo, tässä Se on semmonen... Kato päkkäri, sen ottaa niitä tilauksia vastaan. Se on semmonen. Halota? Tuo Juuso skiniikin on. Halo? Mä laitan sisustuksen tähän. Joo, tehdään, kato, jos me laitetaan sängyt tänne, niin huutaa yksi yö, niin mistä me spawnataan niihin sänkyyn. Niin, se voi järkeentää äkkiä totta. Mulla on sprusevuu. Kahto minkä Mulla mä on reistin. tuommoinen. Kahto. Syk. Mulla ei rahaa tehdä huonetta. Mulla on vaan 3 tuommoista narua Kahto ja... Mitä sä näet? Ei mulla oo mitään. Vitusti pui. Ota.